Olin hetken aikaa pelannut ihan normaalia palvelinta, kunnes ownerit alkoi syyttämään minua. Siis minua jostain cheattaamisesta ja väärinkäyttäytymisestä. Ja ne bännäs mut. Siis minut. Mutta oisin muutenkin kuitannut sieltä. Se oli liian kysää, kaikki oli niin noobeja, mutta ei mun muut. Mutta nyt olin seikkailemassa koskematon SMP:llä, kunnes tapahtui outoja. Mitä mun pitäis tehdä? Silleen, nyt kun mä oon täällä uuden servuuden, silleen, just tulin tähän. Nää flow, kato mitä pikselei. Kato mikä toi, heitto, yeah. Tää sataa, yeah. Tutkitaan Edgestia. Mulla on täällä 2 heittoa, yeah. Käppei. Maksupet löysää. Jos, onneksi meillä on varmaan heittoa. Shieldia ei kyllä löydy. Niinku ton mä saan arvottaa. Se on siis... Mitä mun piti siis katsoa? Okei, katsotaan. Mikä olisi hyvä järjestys silleen tässä? Ai! Aija! Moi. Okei, kuinka sut? Eiku, joo. Moi, seuraapa no. Okei. Voin mä ottaa mun Edgesta. Et. Seuraapa. Okei. Joo. Joo, mä seuraan sun. Okei. Mihin sä viet mut? Eli tuo on bännätty, kuka oli minun vanha tiimeitti, mutta hänen päässä pyörii vissiin jotain. Miten sä vaan shottas mun armorit? Mikä tää homma on? Hyvä. Muuta, sulla ei niitä totemeja. Totemeja ei mulla yhtään oikeesti. Sä voit tehdä vaikka bootsikin. Okei, uskon se. Tää on kyllä tuttu nimi kyllä. Niin, et sekin. Siis sä oot se bännähtö. Joo, mä oon se. Mitä sä nyt oot tehnyt? Miksi sä oot jokaisella SMP:llä, missä mä oon? Nyt susta on tullut joku ultra pahis vai? Anna toisessa armulle. Näyttääkö että sulla on vaihtoehto? Okei, hyvä. Toi Killboy. Seuraamaan. Joo. Sori muuten tässä vaiheessa, tein nopea rekordsekin. Tuu. Niin, Niin, jatketaan matkaa. Joo, seuraamaan. Tää on tällainen kiva salainen paikka. Kukaan muu ei tiedä tästä. Tuu. Altas. Miksi mä menen alas, äijä? Hyvä. Näin. Mitä sä otit? Mitä sä otit sieltä? Älä. Mitä sä otit sieltä? Ei mä ottanut sieltä oikeesti, mä lupaan, mä en ottanut sieltä mitään. No okei, seuraamaan. Sä voit ottaa toi, et mulla ei oo enempää niitä.
Juu. Niin päin. Tänne. Okei. Alaspa. Sinä ihan alas. Oh. Ai, mikä tää nyt on? Tuu tänne. Mä voin Kaikki antaa sulle näin etsästä. inventoriin. Kaikki näin sun inventoriin. Kaikki? Bow check. Joo, kaikki. Okei. Kaikki mitä sä mahtuu. Joo. Otat sä kaikkea? Tässä on nyt boatteja. Ei, yksi. Joo, noniin. Jos puuttuu, sun pitäis olla offhandiskin boat. Äijä. Tässä ei oo ees tarpeeksi boatteja joo. Mun nimi ei oo täys. Laitoinko se jotain niitä tänne EC? En laittanut. Eiku on tossa kyllä. Venä, oota. Noniin. Noniin. Okei, sinne on. Okei, noniin. Voit mennä. Älä ota mitään kamaa takas. Ja, mihin mä nyt menen? Mennään takas maapinnalle. Nyt mä tiedän, että sulla ei mitään kamaa. Tää. Sain otettua nopeasti siitä chestistä yhden ender chestin, jolla mistä Niin se oli olisi mun. hyötyä. Nää. Joo. Noniin, ylös. Siinä, mihin sä meet? Ai. Mut sä heittää Taas seuraavaan. yksi. No seuraava. Tämä selvä. Sinä ylös. Come on man. To mix. Joo. Miks mun pitäis mennä tänne? Haluatko sä kuolla? Mä voin kerran painaa left clickia, saat kuolla. Äijä, miksi sä halusit mut tänne? Ei voi pitää vapaana. Häh? Sua ei voi pitää vapaana. Herkulla. Miksei? Ylös. Nyt minulla oli aikaa käyttää sitä Ender Chestia, kun Bännätty kattoi muualle. Ja tullaan tappaa sut niissä. Tiedoks vaan. 2v1 aikaan. Mä muuten kävin äsken hakemaks kiti. Maks kitti eli niinku jotain. Onko joku stäkki eikä peini sit täältä? Ei. Joo, mä en osaa enää käyttää spörin. Et osaakka. Itse asiassa musta tuntuu, että se saattaa sitten ehkä ainoa se mitä saa käyttää. Mä oon 2v1 vaan, okei. Joku ampuu mua tuolla. Hito. Miks mulle ei tullut tot Windcharge juttu?
Oi oi oi! Oi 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 oi. No hei se tänne vielä. Itä sitten sanoa. En ois. Otetaan vähän maata. No sä et tiedä mit. No mitä mä teen tällä hetkellä koko ajan? 2 pöykytät. Pelaa maata. No siirtymä No ei toi kyllä maan pelaaminen näytä. Mä masetin kerran. No kyllä mä tätä holdasin ihan hyvin taas 1 pöykkönen, mutta 2 pöykkönen. I'll droppa. Mutta se on masentis. Niin mulla ei ole VB, kun mulla on taas PR. Miks tuolla? Ei mitä tää ei kuole! Mä en ihan tykkää tässä niinku. Missä sun shieldikin on? Oh, you are alive. Mitä sä oot elos? Sillä että mä saan pelaa. Jos joku edestään. Tää oli se kysymys, että miksi sä aloit? Onks tää jotain yhteistyötä vai? Joo. Yhteistyö oikeesti. Onks tää joku sun goblin vai mitä? En mä tiedä. Kato joo. Musta tuntuu että sä tiedät. Mä en tiedä. Toi tuli... ehkä. Miks mä en saa tota? Entäs tää tilanne äsken? Noin kuollu hei. Peek! Tietty mä oon vähän kun siis kun mä oon breach vapaa tää toinen massa ja mua. Miten mä en osunut mukaan? Syössä. Mulla ei oikeesti breacheröitä. No niin, nyt on. Häh? Onks täällä äijällä toteemia? Onks sun toteemia? Luulitteko te oikeesti että mä oon täällä luolassa? Mulla on hullu pelaaja tossa mun vieressä, kun se osaa pelaa houlia. Niin jos onkin. Mulla olisi pyöri. Tää. Tää on vähän huono paikka. Miten lunta lähtee suolta? No kos mä palaan.
Peek. Kuinka monta kertaa oot meidän droppaa? Ei mitä mä en oo ollut lähelläkään, mä menin hankkiin uudet Mä potot. puhun taas toiselle jätkälle. Sä on nyt käykkuseks. Aa. Edes sä. Aika monta kertaa. Mutta hei, silti aika vähän verrattuna siihen, että on 2 masettanut mua. Mitä toi ei ottanut? Niin miten ne... Sun näkyy vähän lagaa. Joo, mitä pikkuongelmista? En mä tiedä. On siis mun shieldissa vaan vähän rajata. Hui! Au. Oisko ollut parempi olla mun tiimi? No ihan sama ei. No joo. No ei tää luolassahan voi päätä, kun ei voi masaa. Ami ilman vai? Joku, olisiko se hyvä sellainen challenge niinku... Eikö onks niinku opettajat käyttää sitä masaa kunnolla? Ja toiseksi sitten niinku pelaat ilmasta tämän aikaan myös. Mitä? Mä menin tiedän, jotain... että sä oot Mä tiedän, että sä oot loppu. Mulla oot. Kyllä. Venä. Uudestaan. Kättä! No. Älä joo, tapetaan. Yksi oikein kohtaa vaan. Kato! Quick drop! En oo kuinkaan. Miks mä en osu? Mä tiedän, että tää on droppasis melkein. Händäks? Mä vaan hyppäsin sun niskaan. Aha. Here we go! Mikä meni? Voitaisko mä niinku tappaa? Niinhän itse mä muun puolesta laittaa tää sä tommosen. Täällä ei voi kyllä. Toi sattu. Joo, hyvä huomio. Au. Kohdasta Mulla on mennyt näköjään stackikäppi, Oisko riistakkeja jo? Tiedätkö mitä niinku? Osattaako sitä sen tippaa? Saattaa olla sellainen tilanne. Hyvä! Sinä, ihminen. Valoelämää. Koalisio! Miten sä et kuole? Op! Kiitos. Ai, mulla ei jos G-kartta. Onks sul G-kartta?
Bännätty. Joo, mä en tiedä enää mitä. Mä lähden pois. Mua ei kiinnosta. Pitäis varmaan mennä etsimäänkin jotain. Pitäisikö tää joku liitto tän bännätyn tiimiin vastaan? Pitäisikö koittaa bännää se tältä servolta? Oh my god. Mikä toi? Virtstor. Eiks mulla edes itsestä? Mä haluan itsestä. Ei täällä mitään. Tässä. Tää oli se paikka, missä mä tein mun shiellit muuta. Omalan koko mulle tiimiä kyllä. Boing. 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 Mä tiedän, miksi mä käytän mahdollisuudessa.
Ihan sama mä lähettiin. Niin et vois kyllä koittaa tehdä sen liiton sitä vastaan, mikä se olikaan. Joku niitten skulk tiimi. Eli noi olivat bännätyn kätyreitä, jotka oli ehkä hyökkäämässä mun kimppuun tai viemässä mua johonkin. Okei, mitä ne haluu multa? Mitä te haluutte? Mitä te haluutte? Onks teillä mitään? Okei. Mene nyt nopeampaa. Ei, tänään jo. No näit vännätyn kätsyreinä on niin niitä. Mitä te täällä ootte tehnyt? Mikä tää nyt on? Nakkaamatuu ihan just. Joo. Miks mä otin mukaan? Noniin. Oh crap. Miks mä en osaa enää? Oh, okei, noniin. Tää nyt on? What? Oikeesti mitä yhteistyöt nää nyt tekee? Tänne. Mulla ei oo edes tohon aina mitään. Gamma. Yes sir! Te kuolette! Te kuolette!
Inchargetia. Let's go. Sä kuolet! Ei! Ei! Et! Sit sä? Oh my days! Caiu mikä baby! Joo! Mitä? Mä sain ne! Et! Helppo! Okei. Äijä. Ei mulla oo tilaa noilla itemeilla. Mulla ei oo... Mun kamat räjähtää. Antakaa mulle pearlei. Noin mä voin ottaa. Muuta. Jos mä ottaisin näitä armorei, menen invisibilityn sinne. Okei, mä otan kaikki piecet. Ja tonkin mä tarvitsen. Chestplate. Minkälainen chestplate niillä oli? Tossa on vaan helmetti. Mut mä tarvitsen kyllä sitä renoi, koska mulla ei oo sitä renashulkkaria. Tai mitään. Kuristokki vois ottaa. Noit. X-ray. Speed. Speed. Ja nyt fantomit pois. Entäs mun XP:t on? Jos nää on tän, niin joo. Tuolta puuttuu. Kolme stäkkiä. Vielä yksi tyyppi. Nyt on vielä yksi juttu, mikä mun pitää hoitaa.